Morjesta taas kaikille ja tervetuloa tänne Pyyrin pariin. Mä oon sanonut tänään tänne studioon kaksi tämmöistä hienoa herrasmiestä, Matti ja Severi. Mitäs Matti oli, onko hyvät fiilikset nyt tulevasta pelistä? Joo, on. Peli, aika kysymysmerkki, en osaa oikein arvioida minkälainen peli tulossa, mutta sanotaan näin, että hyvä fiilis alkukaudesta. Peli näyttää ihan hyvältä. Pitäisi olla ennakkosuosikki, mutta Mourinho, mä oon aina arvaamaton. Vaikea sana, voi tulla hyvä peli, mutta voi tulla myös tylsä peli. Aika vaikea arvioida etukäteen. Niin, aivan. Siinä on tämä just tämä aspekti, että kun puhut siitä Mourinhosta, niin, mitä Severi on mieltä tästä, että kun Mourinho on kuitenkin ollut tämä vastustajajänginkin valmentaja ja on tullut niitä mestaruuksia. Niin. Se on hänelle varmasti iso juttu mennä pelaamaan sinne ja toivottavasti ei lähde hakemaan pelkästään tasuria. Lähtisi hakemaan voittoa ihan rohkeasti vaan. Lähdetään sitten ihan itse aiheeseen ja puhutaan viikonlopun pelistä, avantopelistä. Se on avantain ensimmäinen peli. Miten sä näet Severin nyt tällä hetkellä Manun tilanteen? No, tavallaan ne uhkakuvat, mitkä tuossa kesällä oli, niin ne on käynyt vähän niin kuin toteen, että peli on mennyt aika huonosti, tullut ihan odottamattomia tappioita ja no, nyt toi viimeisin Newcastle-peli antoi pientä semmoista niin kuin toivon kipinää tähän kaiken synkyyden keskelle, mutta se on varmasti niin, että tuossa Chelsea-pelissä pitää saada jonkinnäköinen tulos, että Mourinho saa jatkaa ja että joukkue pystyy jatkaa hyvin tätä niin kuin kautta syksyä. No aivan. Ja meinaat, että siinä voisi Mourinholla olla lähtökin lähellä, sit, jos se ei tule pistettäisi? No jos tulee rökäle tappio ja jengi näyttää siltä, että ne ei, että se Newcastlen toinen puoli, joka oli vain suonenveto, ja, niin sit se voi yhtäkkiä ollakin niin, että Mourinhon aika on loppu jo tässä lokakuun aikana, niin kuin mä aluksi ennustin, mutta jos tulee voitto, niin sitten oma taas ihan uusiksi ja uuteen nousuun Juventus vastaan tiistaina. Niin. No niin, kovia pelejä tulos kertoo. Joo. Mites Manulla on nyt vähän ollut vire nousua tuossa, mutta Chelsea on ollut hemmetin hyvä vires pitkä. Pelannut tosi hyvin tämän kauden. Kyllä. Viime kauteen verrattuna meillä oli ehkä sama tilanne viime kauden loppupuolella, mitä teillä on nytte. Ja nyt uusi valmentaja. Ei merkitse oikein, Jorginho on uusi kovat, siis uusi maalivahti, mutta tavallaan peruspaketti aika sama, mitä Kontte aikaa. Mutta peli-ilme täysin uusi. Oh. Tosi nopeasti joukkue saanut tämän ihan kokonaisvaltaisen peliremontin sisäistämään. Ja mun mielestä siellä on paljon hyviä puolia tällä hetkellä. Peli näyttää tosi, nyt hyökätään. Moni on kritisoinut Chelsea puolustavaksi joukkueeksi. Niin on. Monta kautta. Mm. Ja pitää paikkansa, Mourinho on puolustava taktiikka, Kontte ehkä myös sama. Nyt pelataan hyökkäävää palloa, on viihdyttävää, se on ilosta. Siellä on paljon hyviä puolia, mutta se on uusi juttu. Joukkueella menee aika kauan vielä, saadaan se täysin toimimaan. Se toimii tosi hyvin nyt, aika helppo alkukausi on ollut. Siellä on ollut Arsenal ja siellä on ollut Liverpool. Kovia vastustajia. Muuten aika helppoa vastustajia. Niin, no puulikin kaksi kertaa. Toinen liigakupissa ja toinen. Joo. Mutta niin. Ja aika hyvin pärjättiin mielestäni. Joo, kyllä. Vaikka se on näin puolipanelle. Ennakkosuosikki. Niin, kovasti pistitte kyllä vastaan. Kyllä. Ja menisitte tehdä vähän vaikeatkin niistä peleistä. Joo. Joo, ja näin itse asiassa livenä tämän valioliigapeli. Ja oli huippupeli. Mutta joo, siellä Chelsean pelissä on vielä niin kuin, siinä on paljon hyvää, mutta siinä puolustuspelissä on vielä aika paljon kysymysmerkkejä, että ainakin puulia vastaan, niin kyllä puuli pääsi paikotelleen aika helposti paikoille. Salahin kuiva kausi, niin jos ei olisi, niin olisi voinut olla ihan eri lukemat. Kyllä. Siinä on Jorginho tullut ehkä siihen Kante omalle paikalle. Kante on noussut hyökkäämpään rooliin. Niin siinä on, Kante on vähän, mä oikein osa ottanut selvää siis, että mikä Kanten rooli on, kun se pyörii ympäri kenttää ja se ei pääse ehkä pelaamaan siellä omalla mukavuusalueellaan. Mutta taas Jorginho jopa omalla paikallaan niin on loistava, mutta puolustuspäähän ei ehkä niin luotettava mitä Kante. Chelsea on mielenkiintoinen joukkue tällä hetkellä, mä sanoisin näin. Chelsea on kovasti vireessä tällä hetkellä, niin mitkä sun odotukset täältä peliltä on? Mä odottaisin, että nyt kun vierais pelataan, niin jos se heittää vanhan kunnan bussin parkkiin ja sitten lähdetään puolustamaan, hakea se yksi piste, Mourinho saa pitää työpaikkansa, media ei hyökkää päälle. Sitten sehän on aina peli pienestä kiinni, jos saadaan erikoistilanteet, päästään hyviin hyökkäyksiin, Rashford on hyvässä vireessä, niin sehän voi olla, että me saadaan tuosta
luotua muutama maalipaikka, jos onnistutaan, niin kääntään toi peli voitoksi. Ja tota, jengi pelaa logolle, niin tota, siitä voi tulla vaikka mitä, mutta mä lähtisin odottaa tasapeliä 0-0. En mä tota, lähde odottamaan kuitenkaan Chelsea voittoa tosta. Vaikka ehkä ennakkosuosikki joottekin sen takia, kun teillä on niin hyvä vire ollut. Mourinho on aikamoinen kettu, että kyllä se osaa tarvittaessa hoitaa se tasapeli. Joo, ja mä kun vanhasta ajasta tunnen tosiaan Mourinhon pelitavat ja systeemit aika hyvin, niin se on hyvin arvaamaton kaveri. Mä oon vähän pelännyt, että sieltä tulee se bussi vastaan, mutta mä oon seurannut Chelsean pelejä nyt tämän kauan. Ihan kaikkea en ole kerennyt näkemään, kun on ollut vähän muuta menoa, mutta niin kuin hankalimmat pelit, mitä Chelsealle on ollut, voidaan ehkä laskea, että siellä on ollut bussi. No se on varmaan motivaatio vaikea löytää niihin Eurooppa. No Eurooppa-liiga toki. Unitedia vastaan ei ole varmaan sitä motivaatio-ongelmaa. Ei. Mutta West Hamin, Newcastle, niin mä laskin, että ne pelasivat bussia. Chelsea oli aika vaikeuksissa. 75 minuuttia meni. Esimerkiksi Newcastle vastaan saatiin rankkarista kamaali West Hamin 0-0. Okei, West Hamilla on aika hieno tiimi ja parantaa koko ajan ja pelaa aika hieno palloa, mutta mä vähän pelkään sitä, että meillä on ehkä vähän ongelma siinä taas sitten siinä keskushyökkäyksessä, että Mourinhon bussi voi olla aika toimiva taktiikka. Voi olla joo, mutta toisaalta meidän bussi on vähän vuotanut, että ei ole ihan ollut sellaisessa liekissä kuin se on ollut tuossa viime vuosina ja sitten siellä toisaalta. Toppariosasto, mistä me varmasti tullaan puhumaan tänään vielä vähän enemmän, niin ne ei ole ollut ihan huippukunnossa. Se, tavallaan se olisi ehkä jopa Mourinhon etu, että se lähtisi kokeilemaan jollain muulla taktiikalla kuin tuolla vanhalla kunnon bussilla. Että tekisi kunnon pelin siitä sitten. Se Mourinhon käsissä tuo peli on, että miten se lähtee menemään. Kyllä, mutta se voi tehdä sitten Sarrille ja Chelsealle aika vaikea. Halutessaan joo. Kyllä. Se on kuitenkin niinku, nyt kun Chelsea on ollut hyvässä vireessä niin, ja Manukin vähän on ostanut sitä profiilia nyt, niin kuitenkin vieraspelit on aina vieraspeli, niin näet sä siinä mitään uhkaa, että nyt, et jos taisi peli olisi toistepäin, että tämä olisikin Unitedin kotipeli, niin olisiko se pelityyli erilaista? Niin, siinä on kuitenkin se, että toi meidän pelihän ei ole tavallaan nousussa, että se on se yksi puoliaika ja siitäkin puolet pelattiin hyvin. Ja yksikin maali niistä olisi jäänyt tulematta, sehän on näin pienestä kiinni, että sitähän sitä huikeeta nousua ei olisi tullut. Eikä me puhuttaisi koko asia, me puhuttaisi tasapelistä Newcastlea vastaan, olisiko Mourinho enää valmentaja, silloin en tiedä. Kyllä meidän pakka on vieläkin aivan sekaisin. Ja jos me pelattaisi kotona, niin meillä olisi ehkä jopa isommat paineet vielä niin kuin voittaa tai edes pelata tasan Chelsea vastaan. Nyt ehkä se, että me mennään Stamford Bridgelle, niin se voi olla jopa meidän etu, että niin kuin me, iso media Briteissä ei odota Unitedin voittoa. Kerron jotain kutosen vai vitosen, mitä se on. Niin, niinkin paljon. Ainakin itse ajattelin satasen lyödä siihen. se on sitä uhkapelaamista. Joo, että niin kuin, tasurilla ollaan kuivilla vieraista. Joo, toi on hyvä pointti. Toi on hyvä pointti. Mm. Kyllä. Helpompi paikka on pelata Bridge nyt, mitä Old Traffordi olisi pelata nyt tässä tilanteessa Manulle, kyllä. Varmasti. Mitäs Matti, näet sä, mitä on sellaisia vahvuudet tähän peliin, että nyt kun tämä peli on kulkenut, niin mikä on niiden vahvuus nyt sitten? Muutakin kuin se hyökkäys ja ne yhdet tietyt henkilöt siellä. No kyllähän se niihin niin kuin, ne vahvimmat niin kuin, kohdistuu näihin Hazardiin, Jorginhoon, niin. Siihen hyökkäyspeliin. Kyllä mä nyt ne sanon vahvuutena, joo, jotka on ne vahvuudet. Et se pysytään rikkomaan se kaverin pakka parilla kolmen lyhyellä nopeilla syötöllä niin nopeasti. Ja siinä on meidän niin kuin se isku. Sitten, no meillä on taitoa. Meidän jätkillä on taitoa aika hyvin. Mutta kyllä se siihen Sarrin tuomaan uuteen hyökkäyspeliin ne vahvuudet kohdistuu. Luis Rüdiger, toppari on iso niin kuin muutos, mitä on tapahtunut nyt niin kuin Conte ajasta, että saattoi Luis, vaikka onkin välillä vähän epävarma, mutta se on parhaimmillaan tosi hyvä tuossa paikallaan. Ja mä en ole hirveän vakuuttunut Kanten henkilökohtaisesta hyökkäystaidosta. Hän on ihan hyvä lisä siihen Sarrin tyyppiseen pienillä syötöillä muodon rikkomiseen, tilojen tekemiseen, mutta en mä usko, että Kante on se meillä se sateentekijä siihen hyökkäykseen, vaan se on enemmän siellä vasemmalla puolella. Niin, vasemmalla puolella eli Hazardis ja Kovacicis. Vasempaan laitetaan Kovacic, voisi laittaa Barklin kanssa. Barkley on mun mielestä parantanut koko ajan otteita, ei saanut juuri ollenkaan Conte-aikaan niin kuin mahdollisuutta. Mun mielestä parantaa koko ajan. Et 50-50 Kovacic vai Barkley, mutta jotenkin mä tykkään tuosta Mateo Kovacicista. Mä kattelin sitä jo aikanaan internationaaleja aikaa. Ja Viljan oikeaan laitaan,
mukava hymyilee aina ja kiva tukka. Kyllä, kyllä. No Pogba vire on aina semmoinen, mitä kannattaa seurata. Jos Pogba on hyvällä pelipäällä, niin se pystyy hallitsemaan keskikenttää, luomaan paljon paikkoja. Sitten kun se on huonolla pelipäällä, niin tuntuu, että se on vain tiellä ja sitten se itsekin turhautuu. Tuo keskikentän vääntöhän nyt on ehkä vähän Chelsealle tällä hetkellä niin kuin 60-40, mutta jos Pogba on hyvällä pelipäällä, riippuen kuka siellä on, Pogba ja Matitsin kanssa, onko siellä Fellaini vai ketä, miten lähdetään pelaamaan. Tuo keskikentän taistelu on semmoinen, mikä tulee aika pitkälti määrittää, miten se peli menee. Shawlehän on ollut meidän niin kuin tärkein pelaaja alkukaudella, isoin onnistuja, tuonut hyökkäykseen ihan mielettömästi ja taistelutahtoa, vimmaa, se on nuori mies ja nyt kun se sitoutui 5 vuodeksi joukkueeseen, niin se tekee kyllä tosi hyvää kaikille noille kiukuttelijoille tuolla. Et se oli tosi tärkeä jatkosopimus, varsinkin kun meillä on tosi monella pelaajalla loppumassa sopparikauden jälkeen, niin se oli iso juttu kyllä. Mikä se Lindelöfin kondis on tällä hetkellä? Onko siitä paljon liigapelaajaksi? Ei välttämättä ole. Siellä se vähän meinaisi näyttää, että tuli pieni hutihankinta, että ehkä hänet ostettiin sitten tuonne niinku taustalle kehittymään. Ja eikä hän ole niitä harppauksia nyt tässä ottanut, mitä oltaisiin ehkä odotettu. Mutta sitten taas Eric Bailly, sitä ei viitin laittaa vaikeaseen paikkaan. Se vaihdettiin viime pelissä tosi aikaisin pois. Ja ei siellä oikein muita tällä hetkellä ole tuonne. Mä veikkaan, että lähdetään tuolla Smalling ja Lindelöf kaksikolla. Voin olla väärässäkin. Tomineista sen verran, että se voi olla, että sillä sittenkin tuli pikku loukkaantuminen. Menee Rashford on varmaan ihan kokoonpanossa. Se teki Englannin paidassa Espanjaa vastaan hienon maalin. Muutenkin semmoinen pelaaja, joka pystyy nopeudellaan sitten haastamaan tuon Chelsea-puolustuksen ja keskikentän. Ja Lukaku totta kai. Ja siinä oli kokoonpanot ja nähtäväksi jää, että kuinka hyvin osuitte oikein. Se tärkeä juttu. Miten se peli tulee päättyä? No mä veikkaan, että se on vaikea peli. Ja mä veikkaan, että Mourinho lähtee hakemaan nimenomaan pistettä. Se pelaa Mourinho osaa sen hommansa. Puolustus, vaikka se on ollut epävarma, niin mä vähän pelkään Mourinhoa, niin mä sanon nyt sen 1-0 Chelsea. Okei, 1-0 Chelsea. Joo. Mites Sever? Kyllä se on se aika lähellä sitä 0-0. Rökäletappio, jos me saadaan, niin sit mä oon kyllä aika pettynyt, mutta Mourinhon bussi pitää 0-0 ja piste kotiin, epävarmuus jatkuu Unitedilla. Ei tästä oikein sen suurempia voi odottaa tällä kertaa, en lähde henkselit paukkuen. Mä epäilen, että tulee ehkä vähän tylsä peli. Tulee. Tai ei siis pelillisesti tylsä, mutta odotus on kova. Odotus on kova ja onhan se aina jännä. Se on varmaan just, kun se odotus on kova molemmilla, niin ja tärkeä peli kuitenkin, niin se voi olla aika bussimaista ja kyttäämistä. Syke on korkealla, mutta ei hurlumhei pallo. Kyllä. Hyvä. Hei, kiitoksia kaikille. Kiva, kun kattelitte taas. Kiitos pojat. Kiitos. Nähdään seuraavalla kerralla.